auttaa. Nyt puretaan Miisa. On monta järjestöä mukana Nenäpäivässä, jotka auttaa myös täällä kotimaassa paljon lähempänä ja sitten kehitysyhteistyöjärjestöjä. Mun mielestä on ihan ok keskittää se avun antamisensa sinne, mihin itse kokee, että siitä on eniten hyötyä. Energin iltapäivä, Tuija Pehkonen. Viikon parhaat. Enemmän hittejä. Energiltä. Teevallakin saatiin. Niin se oli turvapaketissa itseltään. Me ollaan vihdoin oikealla tiellä. Matka on pitkä ja kivinen, mutta älä pelkää. Mä otan sut vaikka reppuselkää ja puolet sun muistasi kannan. Tyttärähtei mörkö tulee ja lyöhälle päähän. Orvosvärkkeet oli kylmää, tipotteet on kylmä. Täällä oli tyhmä. Oi, kylmä. Missä purettu? Tyyli. Mä vielä patjan pois. Niukkaan välillä hyväkö sängyn pois. Noniin, ja Miisa purettu. Nyt Miisa on purettuna. Ja omistettuna mut Pois.